Siellä on Mikkelin tuomiokirkko. Joo, morjesta vaan sinne YouTubeen kaikille ja hyvää lankalauantaita kautta pääsiäisen aikaa. Eilen tulin tänne ja on maanantaihin asti täällä ja lähdin nyt ulkoilemaan, kun on sen verran komea keli, että aurinko paistaa pilvettömältä taivaalta. 5/5 tälle. Sitten tässä on tämmönen Johannes Haapasalon veistämä sankaripatsas sodan 1918 kaatuneille. Tässä on Hänskin urheilukenttä ja talvisin täällä pystyy tekojäällä jääpalloa pelaamaan ja kesällä sitten jalista keinonurmikentällä. Tää täällä ihan keskustan tuntumassa. Siinä on valtion virastotalo. No niin, tulin lenkiltä äsken ja yhteispituudeksi tuli 5,9 kilometriä, eli ihan sopivasti. Joo, tältä päivältä ei varmaan sitten enempää videopätkiä tule, että katsotaan, jos sitten huomenna jotain kehittelisi. Jees, ei mulla tältä erää muuta kuin heippa. No niin, hyvää alkanutta huhtikuuta sinne kaikille ja ulkoilemaan lähin tässä, niin huomasinpa, että tässä missä on ennen puita ollut, niin täällä on nyt niitä kaadettu. Pikkusen on maisema muuttunut. Ja jonkin verran on viitostiellä liikennettä. Niin, täällä ollaan Saimaan jäällä kävelemässä. Keli on kohillaan. Siinä on Pursialan tehdas ja siellä kirkonvartauden silta. No niin, tuli saman mittainen lenkki käveltyä mitä eilen, mutta reittivalinta oli vähän erilainen ja on se muutenkin mukava niitä välillä vaihella, ettei aina vaan yhtä ja samaa kävele. Joo, lumisadetta on huomiseksi kuulemma luvattu, niin meinasin aamupäivästä muutenkin Jyväskylää palailla ja täytyy varovasti ajella ja sitten muutenkin kun on perille päässyt, niin voisin tehdä pienen videopätkän asiasta, niin tiedät, että olen turvallisesti perille päässyt. Joo, ei mulla tämän kummempia tältä erää, niin palaillaanhan vielä taas astialle. Näiltä osin, morjens! No niin, ollaan päästy ehjänä perille tänne kämpille, että kyllä siellä vaan sellainen lumipöppyräinen keli oli tulla, mutta en mä päätin, että nyt kuitenkaan niin kauhean liukkaan tuntuisia olleet, että tietenkin sellainen varovaisuus aina kelin mukaan on oltava, ettei hullusti käy. Joo, tää oli nyt sitten pääsiäispyhien viimeisin videopätkä, että seuraavia tulee taas tässä jossain kohtaa, niin ei muuta kuin palaillaan taas ja se on morjens!